Mikä siellä potkii? Krokotiili. Oho. Siinähän se olikin. Härreku. Härräku. Älä mene mennä. Pärjääkö sille? Väriä. Että joku iso täällä potki. Oho. Pikkasen päästä. Tuliko painihommat? Paini hommiksi menisään. Ja on 5 kilon pötikkä vähin. On tämä iso. Joo. On tämä isompi. Oo. Eikö ole? Tuossa on reikä. Perkele. Oho. Pitääkö se perkele hengiltä saa pois? Joo, ei se. Muuten saattaa tainuttaa silukki. On se mahdotonhan. Pitääkö hakea kirveskele? Se siitä. Okei.